Huomenta kaikille ja tervetuloa mun kolmanteen rukavideoon. Tänään ohjelmassa olisi potkukelkkailu. Tässä on joku näiden ikivanha tämmönen potkukelkka. Ja me ajateltiin mennä tuohon lähellä olevalle järvelle, ottaa vähän kuvia. Täällä nyt ei ehkä niin hyvin tästä kamerasta näy, mutta aurinko on laskemassa pikkuhiljaa tossa. Kello on siis jo jotain 1. Mä oon koko aamupäivän ottanut kuvia tuolla sisällä sen ikkunan luona ja sitten ollaan syöty ja laittauduttu ja niin edelleen, niin harmi kun aurinko laskee niin nopeasti, niin mä aloitan tämän vlogin niin kuin auringonlaskun aikaa. Mut mä ootan nyt, että toi 1 tulisi tuolta, niin päästään kelkkailemaan tonne järvelle. Tähän on ihan... En mä pääse tästä yhtään. Voi vittu! Nyt! Huhhuh, kattokaa mun hiuksia. Ne on ihan tälleen jäässä. Siis toi vehke... Siis toi vehje on oikeasti niin ärsyttävä. Tuolla on tosi vaikea päästä eteenpäin. Ja sitten mä en tajunnut tosiaan jarrui, niin me mentiin täysin alamäkeen niin, että tuossa oli 2 henkilöä ja me kaaduttiin, niin mä kaaduin suoraan mun pyllylle ja se sattuu. Mutta opittiin ehkä läksymisestä tosta noin, että alamäkeen ei kannata mennä. Mut nyt mä just väsäsin ton dronen, niin otetaan vähän drone-klippejä. Täällä on ihana auringonlasku nyt, vaikka se kyllä ei tossa näy niin hyvin. No niin, me ollaan just lähdössä ajaa tonne rukokeskukseen. Mä oon järjestänyt siellä semmosen pienen miitin. Mulla ei ole mitään hajoa, jos sinne on tulossa porukkaa, mutta ainakin moni laittoi silloin viestiä, kun ne kuulee, että mä oon tulossa tänne, että haluaisi moikata, niin toivottavasti sinne sitten tulee ne, jotka on toivonut, että pääsis näkemään. Sen jälkeen mennään varmaan laskettelemaan. Sori, tässä näytös on varmaan vieläkin kaikkea lunta ja näin, kun tää menee aina huuruun, kun mä tuun tänne lämpimään. Mut kiitos kaikille, jotka tuli moikkaamaan, mulla oli tosi kiva nähdä teitä. Ja mä lähden nytten laskettelemaan, niin mä en otettu kameraa mukaan, koska se on tosi ärsyttävää joutuu varoa tätä aina hississä ja kun laskee näin. Niin mietän tän autoon ja sit mä palaan taas illalla ja illalla me syödään fondyyt ja mä oon niin iloinen, koska oikeasti mulla on joku addiktio fondyyhyn ja sinihomejuustoon ja mä syön niitä ihan liian usein, mut nyt mulla on ollut taukoa fondyys niin kauan, että mulla on jo vierotusoireita. Arvo, joo, mulla on mitkä silmänpussit mulla on nyt. Mä oon nukkunut tässä päikkäreitä, mä en tiedä kauan mä oon nukkunut päikkäreitä, mut mä väsytin niin paljon kun mä tulin rinteestä. Ja muutenkin mulla on joku juttu, että jos mä menen makaamaan sänkyyn ja on niinku lämmin tai silleen melkein kuuma täällä sisällä, niin mä nukahdan heti. Mut nyt pitäis mennä kohta alakertaan ja mä en tiedä syödäks mä vielä fondyytä vai mitä me tehdään. Ja sit pitäis ehkä mennä saunaankin jossain vaiheessa, mut nyt me ollaan varmaan editoimaan noita kuvia, mitä me ollaan otettu tänään. Siinä oli 11 kilometriä eli 10 minuuttia. Laita yli. Huomenta kaikille! Tänään on viimeinen päivä täällä rukalla. Mun lento lähtee huomenna joskus 6 aamulla jo, niin me yritetään nyt saada tänään vielä jotain tehtyä täällä. Kello on nyt jotain 13... Ei herra jumala. Ajan varmasti. Pakko alkaa driftaa.
Kello on nyt vähän yli yksi ja me ollaan nyt lähdössä uudestaan toiselle huskifarmille, koska viimeksi se lammintupa oli vähän huono, kun siellä ei päässyt yhtään silittämään niitä huskeja eikä päässyt yhtään niin lähelle. Niin nyt me mennään semmoiseen paikkaan kuin Eräsusi ja siellä kuulemma pääsisi niinku sitten silittämään niitä, mutta täällä on ihan surkea sää nyt, kattokaa. Mietäs teille sinä? No niin, perillä ollaan ja tosta klipistä ei hirveästi tullut selville se, että kuinka huono sää täällä on, mutta täällä on siis ihan pilvistä ja sataa lunta. Nyt ei yritä saada yhtä paljon kuin aamulla, mutta nyt siis ollaan perillä ja täällä näkyy huskeja. Tuolla on enemmän sitten, mutta käydään eikä ostaa liput, kun tänne pitää ostaa semmonen 8 € sisäänpääsylippu. Hei, oon so glada, ni flir! Oon so glada! Hei! Oj! Är ni så glada? Är ni så glada? Oj! Hur ska se mun topsu? Täällä löytyy kissakin. Moikka! Moikka! Siis ei voi olla totta, täällä on myös hevonen! Tuolla nettisivu lukee, että täällä on joku kotieläintarha kanssa, mutta mä en tiennyt, että täällä on myös hevosia. Jee! Vau, wow, ootpa se kaunis. Siis täällä on jotain laamoja tai mitä liian ne on. Hei! En tiedä, jos nää on niitä, jotka sylkee. Siis kattokaa, toi chillaa tuolla. Ei kaunokainen. Mä muistan joskus aikaisemminkin, niin mä oon pitänyt näitä sylisiä aika... Sä teet, kato, se on huivi. Ei. Anna pusu. Hyvä. Me saatiin pitää näitä pentuja sylissä, kun aluksi ei ollut varma, jos noilla työntekijöillä on aikaa vahtia, ettei me hävitetä näitä kaikkia pentuja. Oh, niin ihanen! Se syötä. Ei, ne on aika vikkeliä. Ja mä tiedän. Entä noitten pentujen, kun on tuolla? Mä en tiedä. Mä en oikeesti mä tiedä. Mä oon varmaan muuten kaikki marskin. Itte repii niinku pienestä pitää niinku irralle. Mä en haluu. Ja sit toinen tulee sieltä. Joo, Täällä. Täällä on hyvä. Mitä toi tekee? Kato tota. Pusu. Wow. Kato nyt, se ei juoksita sitä ympäriä. Joo, mitä? Täällä on just lähdössä vissiin valja, kun kuuluu vähän raksutusta. Tästä ei näe, kuinka iso se oikeasti. Me tultiin nyt tänne kahvilaan vähän lämmittelemään ja tää mun linssi menee huruun koko ajan, koska just kun mun kamera on kylmä ja täällä on lämmin, niin sitten hyvä, että se mennyt jäähän kuitenkaan. Me juodaan vähän kaakaota ja syödään pullaa ja sit sen jälkeen niin aletaan varmaan lähteä kohta. Mut mä käyn vielä sanoa moikka noille huskipennuille ja oikeesti noin lampaat on niin söpöjä. Siis täällä on hevosia, lampaita, laamoja, huskeja, kissoja, mitä muuta vois oikeesti toivoa. No niin, tultiin just takas tänne mökille. Oli ihan super kiva, tää oli mun mielestä kivoin päivä täällä, koska mä toivoin tosi paljon sitä, että mä pääsen just kattoo noita huskeja. Ja mä näin vielä, kun ne lähti niin kun se valjakko ja kaikkea ja sit siellä on niitä muutkin eläimiä, niin todellakin suosittelen tota Eräsusi-paikkaa paljon enemmän kuin sitä lammintupaa, koska jos haluu niin kun silittää niitä eläimiä ja nähdä niitä eläimiä eikä vaan mennä sinne ajelulle, niin tuolla siitä pystyy tehdä. Nyt mun pitää alkaa pakata ja syödä ja näin, koska kohta on jo lähtökotiin. Tää on niin kun tilanne tällä hetkellä.
onneksi puolet näistä tavaroista ei ole mun tavarat vaan tuolla noin, mutta nyt täytyy alkaa siivoamaan. Meidän pitää luuttaa tää lattia kanssa. Ai niin, mä en edes näyttänyt tätä mökkiä aikaisemmin, mutta täällä parvelta näkee siis tonne ja tässä on tää yläkerta. Sitten tuolla alakerta ja tuolla on yksi makkari ja tuolla yksi makkari. Mä menen nyt vikaa kertaa saunaan täällä näin ja me päätettiin, että me mennään illalla semmoiseen uuteen hampparipaikkaan täällä kuin joku Are You Okay? Luultiin eka, että se nimi oli niinku Ruok, mutta se on niinku R-U-O-K. Niin käydään testaamassa sitä. Me ollaan nyt siivottu aika hyvin toi yläkerta ja mä oon pakannut mun tavarat, niin sit muuten niin voi olla sitten illan täällä ihan rennosti, mut nyt mennään saunaan. Tästä tuli nyt hamppari. Okei, siinä meni 11 euroa hukkaan. Mä en voinut syödä mun hampurilaista, koska se pihvi oli ihan raaka sisältä. Ja jos mä syön niin kuin jauhelihaa, kun mä harvoin sitä syön, niin sit se ei kyllä ainakaan voi olla raaka, että mä voin syödä sen. Sitten se oli ihan ylisuolinen, niin mulla tuli tosi huono olo. Ja se hamppurileipä oli niin kuin ihan muussi, että se oli niin kuin jotenkin, siinä oli tullut niin paljon jotain nestettä tai jotain. Niin mä en tiedä, en ainakaan itse sieltä ostaisi toista kertaa, mutta noi sanoi, että se oli ihan ok, mutta... Sipuli oli paha. Sipuli oli paha, että ehkä vähän enemmän hypytetty kuin mitä niinku oikeasti oli, mutta kokeiltiinpa nyt toi. Mä menen nyt siis ruokakauppaan ostaa tällainen ruokaa, että mun nälkä lähtee. No niin, kuulkaas, nyt olisi nukkumaanmeno aika. Mä oon katsottu tossa sitä Scorpion sarjaa joku 3 jaksoa ja sit mä oon syönyt vaan suklaata ja pakannut mun tavaroita. Mun täytyy huomenna herätä tosi aikaisin, niin mä menen nyt nukkumaan ja mä lopetan tähän tämän mun ruokavlogin. Niin kiitos tosi paljon kaikille, jotka on kattonut näitä mun ruokavideoita. Mulla on ollut ihan superkivaa ja mä en haluaisi lähteä. Mulla tulee niin ikävä niitä haskeja. Mä vaihoin jopa mun taustakuvan siihen yhteen haskiin. Mut mä tuun sit varmaan ennen talvena tai jouluna tänne sitten uudestaan, niin sit mä voin mennä katsomaan näitä pentuja, kun ne on kasvanut. Niin tässä kaikki tältä kertaa ja me nähdään taas ensi videon parissa. Hyvää yötä!